No niin, eli nyt katsotaan tässä, että minkä verran meillä on painetta täällä puristuslinjassa. Lähdetään kouraa ajamaan kiinni. Vapaaseen työnnettynä painetta ei juuri ole. Kohta lähtee kakkosturbo mukaan. Eli noin 80 baarissa kakkosturbo lähti mukaan. Ja kun sylinteri menee pohjaan, niin paineet nousee 200 baariin. Nyt turboa pitää säätää tiukemmalle. No niin, ja sitten samalla kun se ajaa kouraa auki, niin katsotaan paljonko linjassa on vastapainetta. Ja tällä hetkellä näyttää, että meillä on noin 50 baaria vastapainetta silloin, kun se avaa tuota kouraa auki. Ja nyt säädetään turboa. Eli ensin löysätään lukitusmutteri löysälleen. Jätään tän avaimen tähän vaikka paikalle. 4 millin 6-joukolon avaimella pyöritetään. Ja tätä 6-joukolon avainta pitää pyörittää aina niin kuin vastapäivään. Kun me halutaan tiukemmalleen sitä, niin mun pitää ikään kuin avata sitä. Otetaan tosta hetkinen kun väärä suunta. Joo. Nyt otettiin semmonen noin varttikierros siihen ja nyt katsotaan minkä verran paineet muuttuu. No niin, meni niin paljon ettei lähde edes turbo enää mukaan ollenkaan. Iso turbo ei lähde liikkeelle 200 baaria painetta. Eli otetaan vähän takaisin. No niin, eli pikkusen löysätään nyt kun se meni liian kireelle, niin otetaan tommonen noin puolet takaisin. Ja sitten taas testataan. No niin, eli nyt vähän aikaa jumpattiin ja lämmitettiin vähän öljyä ja haettiin sitä säätöä kohdalleen. Katsotaan mihin mittari hyppää. Eli mittari hyppää tuonne noin 160-170 baariin siinä vaiheessa kun turbo lähtee mukaan. Eli nyt se on tälle 200 baarille aika optimaalinen paine. Tällä voitaisiin lähteä kokeilemaan hommaa. No niin, eli mä oon tehnyt tämmösen työkalun, jonka avulla pystyy helposti näitä paineita mittaamaan. Mulla on nyt pikaliittimet tässä kouran kannen päällä, mutta normistihan ne voidaan laittaa tännekin pikaliittimin väliin tämmönen. Mutta laitetaan tähän päälle nyt, niin tää on helpompi. Niin laitetaan tuosta vaikka avauspuolen paine ensin auki. Ja laitetaan tämä valikka tähän väliin. Näin. Ja nyt ajat sieltä, aja ihan auki. Aja vaan vielä auki. No niin, eli avauspuolellakin on se 200 baaria painetta. Ja sitten tämän mittarin voi käyttää puristuspuolella, nähdään, että onko siellä sama. Joka mä äsken mitä meillä on se 200 baaria nyt kummallakin puolella.